Ehkä se sinne joku vatkaus saattaa tulla, kun vetarit on nyt tässä pöydällä. Sitten varmaan leikataan vähän pakosarjaa ja... Halpa siivoo ja saa Joo. Lähdetään täältä edittipöydän äärestä tänne tallille käymään, katsoa mitä se Jukka on saanut siellä aikaiseksi. Ja tässä olisi meidän vanha kärry, jos se sattuisi jotain kiinnostaa. On meinaan myynnissä. Lähdetään sinne tallille. Moro! Kiiltokuvapoikien tallille. morjes. Tilanne katsaukseen. Sulla oli siis alustajumppaa ollut. Joo. Nyt on mitattu ja säädetty ja käännetty. Kaikki on niinku kohdillaan. Uudet jouset on paikallaan. Sitten piti lähteä selvittämään sitä, kun me tihutti öljyä vetarin päälle. Se vetari, joo. Joo. Ja tässähän on kuva, kun sä... Nappasit se oikein näppärästi. Kyllä, se tuli sieltä hienosti pois. Sitten tosiaan jo mä vähän mittailin, että onko toi pyöreä. Tuntuu, että olisi niinku pyöreä. Mut sitten ehkä se sinne joku vatkaus saattaa tulla, kun vetarit on nyt tässä pöydällä. Niin, kun sä laitoit mulle kuvaa. Joo. Tässä on itse asiassa parempi kuva, laitetaan kuva kuvassa se näkymään, niin ne on pikkusen vissiin kieroon kasvaneet. Vähän niin kuin mekin. On ne kyllä jännästi kääntynyt. Joo. Mut onks... Ne ei vaan nyt riitä. Ne on liian snarit. Ei auta mikään. Eli tarkoittaa siis... Vetarit uusiksi ja sitten menee itse lukko uusiksi tai sitten laitetaan spuuli. Koska tonne menee ton kokoiset vetarit, mutta ton kokoiset vetarit ei kestä. No sehän nyt olikin sitten kiva juttu sitten taas. No, mutta onneksi tuli napattua irti, koska eikö noissa ole mahdollisuus, että tyyli eka veto ja kapuum ja näkemiin. Se oli siinä. Se on seuraavaksi katki. Niin sit se olisi jäänyt se kausi aloitus taas niin kuin siinä päin helvettiä. Ihan hyvä, että otettiin ne. Mutta miltä se näytti se, oliko niissä sitten noissa... Ei niissä laakereilla mitään. Siellä on se tiivistö. Se on niinku ihan ok. Joo. Sitten mä en tiedä, tulisiko sieltä jotain vatkausta, että jos se on kierro. Että se vatkaa. Niin, että se tulee tosta vetarista itsestäänsä. Niin. Ja sit sitä luulee, että se toi tiivistä antaa jotenkin sen verran periksi, että sit se antaa sieltä sitä öljyä tiputtaa. Niin varmaan rupeaa antaa. Senhän takia tupareissakin varmaan, kun sitä öljyä oli, niin syttyi vielä senkin takia helpommin palaa silloin. Se voi olla. Se oli aika jännä sekin kyllä. Joo. Mut mites sulla on etupään jumppa, niin sullahan on siis tehty jo. Sä laitoit sinne jo iskarit ja... Edessä on iskarit paikallaan ja uusien jousien kanssa. Ja sitten meillä oli näissä säätönamikoissa näin toimin ne naksuhommat. Joo. Niin näitä vielä vähän finetuunataan, mutta kyllä nämä saadaan toimia uudelleen. Niin, sieltä puuttu niitä jotain jousia ja jotain. Ja tosiaan, mä en tiedä, näistähän on näistä renkaista ollut, katurenkaista ollut puhetta tosiaan. Meillä oli jossain videolla, olikin vissiin varmaan jotain, mutta nämä on nyt korkeammalla profiililla, 265/40/19. Mitkä tässä ennen oli eessä? Erinomainen kysymys. Muistatko? Mutta näähän on siis korkeammalla profiilillahan nämä on. Kyllä, siis ne oli tosi matala profiililla. Edes ja takana. Muuttuks jommankumman profiili, taka vai etuvanteet muuttu? Molemmat. Ai niin, ei, mutta siis leveys tai mitään, muuttuks ne?
No takana muuttuu leveys kanssa, mutta se on niinku 305. Joo, mutta eipä sillä nyt ole silloin. Ei Se sillä korkeus oli vaan meille nyt, koska se tosiaan se öljypohjalta noin raapii Ruotsissakin kiinni aika hyvin, niin nyt näillä saadaan sitten pelattua se ylöspäin, niin ei tarvi niillä kisarenkailla sitten ajaa. Kyllä, Säästyy ne sitten. kyllä. Ja mutta siis ootas mä kuvaan, siis sulla oli ne iskarit, no eipä niitä täältä nyt oikein näe. Sulla on siellä iskarit ja noi on laitettuna kuitenkin noi uudet. Ne on laitettuna jo, siellä on jouset paikallaan. Ja Teemu on saapunut tontille kanssa. Mitä me ollaan täällä tekemässä? No, iskarijumppa. Etupäähän uudet jouset ja taakke uudet jouset. Ja turbo on nyt mallattu sinne paikalleen. Ja mitäs me Teemu tehdään seuraavaksi? Sitten varmaan leikataan vähän pakosarjaa ja yritetään mallailla uuteen paikkaan. Mikä siinä? Toinen pakosatsi lähti pois paikaltaan ja Teemu pääsi tekemään maukkaimmat hommat, ottaa wrapit pois. Joo. Se on parasta. Ja ei siinä mitään, lähtee pikkuhiljaa muotoutuu. Saadaan nyt se turbo jonnekin fiksuun kohtaan, niin lähtee sitten siitä sorttaan. Teemu tuli, palapeli lähti täältä käyntiin. Eli nyt hahmotellaan ahdinta, palkkiarallaan tonne ja toinen pakosarja menee uusiksi. Meneekö ihan kokonaan uusiksi vai? No sen käyrät pitää tulla tuolta eri reittiin, niin Joo. se menee vähän uusiksi, mutta ihan hyvä. Toinen puoli tulee ihan samalla vanhaa mallia, melkein perille asti. Ja Joo. Mites nyt kun tästä mä itse katon, niin metanolin toi damperissa mikä toi nyt on? Missä toi metanolihihna? Ottaako se kiinni ollenkaan? ei nää modataan sen mukaan. No niin. Menee ihan jees. No tuleeko pakoputki tulee siitä, no se tulee siitä samasta Pakoputki suunnilleen. tulee samasta, mutta otetaan se tällä kertaa tältä puolelta. Niin kuin siinä on nyt tilaa sitten, että... Joo. No, turbo-kellot käännellään sen verran vinoa, että ei ammu tää pakopiippu suoraan tuohon tolppaan, niin kuin se viimeksi oli. Joo. Mutta eikö siinä ole mahdollisuus sitten kuitenkin, että jos tuo runko meinaisi jäädä, kun sitähän on vähän siirretty jo, niin pystyisikö sitä, jos sitä vähän siirtää sitten kuitenkin sitäkin? Toki se on aina vähän lisää taas hitsaamista ja... Siirretään sitten, kun laitetaan 2 turboa. Menee molemmat Niin, puolet sit. tai 4. Mistä näistä tietää? Niin. Mitäs muuta meillä oli? Meillähän oli tässä on pieni pätkä on, niin tallimiitti oli ja siellä on Masa ja Sami tuli käymään ja siellä käytiin sitten ensi kauden aloitusta vähän ja muutenkin tätä toimintaa läpi. Niin. Joo, se oli hyvä miitti. Joo, niin saadaan siitä sitten ja... Salakuvataan. Moi. Terve. Onko se ollut Samin yhteyksissä? Joo, laittelit sen. Olihan se kello 18, musta ei se osaa. Joo, ajattelin. Eikä se Mulla oli kalenterissa 17.30. Tästä jos on lukea, niin Ei, no kun mäkin pääsen 15.30 töistä, mulla on jo 20 minuuttia tähän. Miikko soittaa mulle puoliin. Voit tallille. No ja vittu, alle toimista Helsingin. Vähän lämmetään vähän glögiä. Seinä 7 Dotkeas Pentokani RT Superpakki. Pikkuhiljaa alkaa olla. Joo, eilen meni kone paikalle. Joo, eilen illalla 6 ja 7 se siellä oli. Oliks teistä nyt siis Ei sun kahvia. No, No, mä voin ottaa kahvia, mä en nyt sitä kyllä kritisää sitä löytyy. Nyt mä ajattelin vielä. Otat glögiä vai itket sä ja otat glögiä? Voi olla liikkeelle. Onko sä kattonut muuten meidän edellisen videon? Kyllä nopeasti. Sillain nopea. Oi jumala. Äänet on nykyään samat naamakset. Niin kyllähän nää tälleen pyörii hienosti, mutta... Tuolla kun ne on autossakin, niin ne ei nää tälleen pyöri. Morjesta. Termon stantikohdassa. Oliko toi jo unohtanut?
Ei. Mä ajattelin, mä laitan viestiä. Joo, mulla on kalenterissa. Mutta mä olin jostain siis laittanut kello 18. Tästä tulee pieni video. Okei. Tsemppiä rakenteluun jätkät. Tavoitteesta se puhuu vaan, että on päästävä viivalle, mutta kyllä palkinto pitää saada. Se on totta. Eikö se ole, niin kuin mä laitan sinne WhatsAppiin, eikö se ole palkintona ihan hyvä, että se keulii siihen saatana kuuseen saman tien. Se tai sitten kultainen pytty kauden päätteeksi. Jostain vaan pyttiin. Joku riittävän riskillä, just se, että joko tai. Mikko, Mitä? Mikko vois Vaihet sä nyt sitä tulppaa? Tulppaa, joo mä yritän. Vaihet sä vaan yhden? Joo, yksi vaan. Miksi? No kun ne sanoo, että on vähän 7. Mä teen vaan sitä, mitä mulle sanotaan. Mä en tiedä, osaaks mä tehdä sitä, mutta tää on kivempi, että näyttää siltä, että osais tehdä. Nimenomaan, joo. pitää semmosen briefingin, kun Matille on tavallaan kokonaan uutta toi setti. Mikko vois Ei toi ihan selkeä mulle tuohon. Mulla on kans kallikon näköinen. Mikko voisi tavallaan selostaa sen, että nyt kun saavutaan sinne kisapaikalle, niin mitä tapahtuu? Niin, Käydäänkö kahvit? ei, kun se on aika lailla, mä en tiedä tarkkaan muista, vedettiinkö me toi kärry aina ekana sinne satana huitin kuikkaan pois eestä ja sitten se rätti siihen meidän auto päälle. Sitten sen jälkeen revitään teltta sieltä ja teltta pystyy. Niin, eli siis varikko peitettä kerätillä. Tasen verran. Varikolla niin kaikki vittu luukut auki ja levitellään. Melkein joo. Toi on ehkä se paras kuva. Sitten täytyisi Niin katsoa. missä kohti me oltiin nyt menossa? Me oltiin nyt saatu Renkaat on alla, autoa vähän laskee alas, sitten täytyy melkein katsoa, että se on se metanolipytty täynnä. Tai jossain kohtaa, kun joku se vaan muistaa ja varmistaa sen sitten. Täällä. Ja yleensä Jukka on laittanut sitten loiskelevyyn sinne koneen alle. Auto on käynnissä, niin siinä on pakko istua jonkun kuskin paikalla. Sitä ei saa käynnistää silleen, että sä menet näin. Ja sit, niin. Tai sit silleen, että siellä istuu ja laittaa käyntiin se. Vittu mä menin kattoo ton. Onneksi Se voi siihen kohtaan unohtua, että mä katson nopeasti. Ei, mutta hyvä se on sunkin tietää, että jos joku vaan käynnistääkin sen, Jos sit sä sä tiedät vaan, että ei jollain, niin hei. Niin, et helvettiin sieltä, että sammuta se, että, tai sitten menet istumaan sinne. Ja oliko se säännöllä, että myös varikkohenkilökunnalla piti olla pitkät housut? Oli. Niin, miten se on niin kauan saa koskea autoa, kunnes se on hurniksessa? Niin, kyllä, sitten ei saisi koskaan. Ennen sitä pitää olla niinku ikkunat suljettu ja noin. Pitää joku pieni lista täytyy tehdä joistain asioista, että tulee tuplavarmistus, että ne on oikeasti tehty. Esimerkiksi tankkaus, toi pullo auki, sammutin auki, renkaiden kireys, että se on Olisi varmaan tehdä semmoinen checklisti nyt. Joo, parkka joku checklisti. Tavallaan ensimmäistä lähtöä varten. Meillä on semmoinen, että nyt on kaikki tehty. Niin että ainakin siihen ekaan. Sitten sen jälkeen kyllä pärjätään, että sitten on taas pullo auki. Nämä on perus, mutta tavallaan toisi siihen ekaan checklisti. Kaikki. Ja sitten siellä on se sammutin järkkä. Niin se on tää nyt tietysti enemmänkin henkilökuntaa varten, mutta toi merkki niin kertoo palohenkilökunnalle, että tää on sammutin. Tosta kun vetää, niin se ampuu vahvasti. Pystyykö sinä, mitä se on? Katsotaan tasoa. Siis onhan se... Sehän pitää uusia joka tapauksessa. Onhan se hyvä tietää, siis voihan se tapahtua ihan missä vaan se autopolan. Vaikka siinä kun sitä siksi ajaa varikkoteltasta, niin se pitää kaikkien tietää, niin tosta vedetään sitten. Missä nyt isoja on nyt sitten, onko tietoa? Ei ole vielä. Joo. Kivasti sitten. Mitähän muuta? Osia lähtee tilaukseen ja nyt sitten jotain uutta. Täytyy rupea selvittää tuota perähommaa. Ja... Niin, perähomma, vetarit lähtee. Aika ikävä homma kyllä tuo vetari. No se Nyt on mä rupes vähän kyllä... Hitto, kun olisi kiva ostaa joltain muut suoraan valmis perä, mutta sitten taas kaikki nelilinkkikiinnitykset ja kaikki ja mitkä linkit ja muut. Niin, ja sitten tästä tulee sitten se, että
talves loppuu aika tehdä. Joo. Niin, kun ei mennä niinku kerkeä siivoamaankaan ollenkaan, niin pitäisi kuitenkin rakentaa ne. Mut jos jollain on joku hyvä siivooja hei, tiedossa, niin ei muuta kuin tulee siivoamaan. Halpa siivooja saa vaan. Joo. niin mut onhan siinä. Mitäs on... Sävylle ei ole nyt kukaan kerännyt tekemään vielä yhtään mitään, eikä varmaan ihan heti kerätäkään, kun tässä rupeaa taas tulee niin kuin enemmän ja enemmän vaan puuhaa. Että enemmänkin olisi se, että pitäisi saada noi uudet vetarit, jotta saataisiin toi niin kuin paletti kasaan sieltä, koko paletti renkaille, ja saataisiin tää ponu pois tästä, ja saataisiin täällä on se nosturi, niin se pitäisi saada mahtumaan sitten. Joo, kasataan se heti, kun saadaan vähän autoa liikkeelle. Niin sen takia toi perä ja... No, kyllähän ton saa, jos noin laittaa vaan kiinni sinne, niin kun et saa niin tosiakaan heti, niin saadaan tää pois siitä ja sit nosturi. Laittaa, kun koko perä pitää vetää tuolta autolta pois kokonaisuudessaan. Ei pureta sitä vielä ennen kuin saadaan osiin. Niin. Pystyy siirtelemään. Juu. Ei siinä mitään. Ja mitä nyt sitten seuraavaksi? Sit Niin, se on se Teemu on saanut siellä kuitenkin jo. Kyllä. Niin, Tää on kyllä iso peukalo juttu, että joo, se tää lähti eteneen niin saman tien vauhilla. Täytyy vähän niihin saada mutkaa ja käyrää, niin se homma tosta etenee. Joo. Mites niin pakko kysyä, sahat ja kaikki, niin näkyy putki olevan kiinni siellä, niin Ei tarvitse enää polveen vasten rälläköidä. onks vähän parempi? On se kyllä. Hiekkapuhalluslaitteelle ei nyt vielä ole tullut tarvetta, mutta epäilisin, että tulee. Mä arvaan sit, kun tohon kosketaan. Joo, sit kun tohon kosketaan, siinä Se on vähän isompikin kahvi. pitäisi jo mahtua koko auto sinne sitten, mutta siinä on aika hyvä tilannekatsaus, mikä nyt on. Siinähän oli joulut jo, hyvää joulua kaikille ja uudet vuodet on tulossa. Mutta mennään näillä, koitetaan väsäillä lisää. Seuraavan kertaan. Näin tehdään.